Pian alkava elokuva perustuu todistukseen kahdesta kansakunnasta, joista toinen eli muinaisessa Israelissa ja toinen muinaisessa Amerikassa. Raamattu on todistus, jossa ennustetaan Kristuksen tuleminen ja kerrotaan hänen palvelutehtävästään pyhässä maassa. Mormonin kirja, toinen todistus Kristuksesta, ennustaa hänen tulemisensa ja kertoo hänen palvelutehtävästään Amerikan mantereilla eläneiden muinaisten asukkaiden parissa. Vaikka tapahtumien tarkkaa sijaintia Amerikan mantereilla ei tiedetä ja vaikka jotkut henkilöhahmot ovat keksittyjä, vapahtajan ilmestyminen ja hänen palvelutehtävänsä todella tapahtuivat. Kaksi todistusta. Yhdestä laumasta ja yhdestä paimenesta. Adoni, Anu Rehim, Nemsoche. Adna kom. Adna kom. Jossakin Amerikan mantereella. Mestari Amaron, anteeksi, mutta näitkö? Jaksot uun, sahaku uun. Se on merkki, jonka profeetta Samuel antoi meille. Tänään Jumalan poika syntyy maailmaan. Missä Jumalan poika ilmestyy? Kaukana täältä, esi-isäimme maassa. Se on tässä. Profeetat kertovat siitä. Näin neitsyen, joka oli perin puhdas ja valkea. Jumalan pojan äiti, lihan tavan mukaan. Jumalan karitsa. Iankaikkisen isän poika on tullut maailmaan. Kuka ikinä uskoo häneen, hän perii iankaikkisen elämän. 33 vuotta myöhemmin. Siitä on jo kauan. Olen odottanut Messiasta siitä päivästä lähtien. Jos luoja suo, minä ja lapseni voimme nähdä hänet omin silmin. Maara. Näin Lanean. Hän on äitinsä kanssa. Tietääkö papanua, että pidät Laneasta? Sitä ei saa kertoa. Entä jos kerron? Sitten syön sasun. Amaron on kuin isäni. Juuri hän opetti minulle Jumalasta. Ja nyt hän opettaa lapsiani. Kuinka upeaa työtä tämä on. Onko syntiä ylpeillä pojasta? Ei. Jatka vain. Profeetat kertovat, nytkin Messias kulkee ihmislasten joukossa. Luen heidän sanoistaan. Ja minä katsoin ja näin maailman lunastajan. Ja näin myös profeetan, joka oli valmistava tien hänelle. Ja Jumalan karitsa tuli hänen kastettavakseen. Pitäisi saada kaste sinulta. Näin meidän on tehtävä, jotta täyttäisimme Jumalan vanhurskaan tahdon.
Lähtekää minun mukaani. Minä teen teistä ihmisten kalastajia. Mitä ihmisten kalastajia? Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voidellut minut julistamaan evankeliumia köyhille. Hän on lähettänyt minut julistamaan vangituille vapautusta ja sokeille näkönsä saamista. Päästämään sorretut vapauteen. Julistamaan Herran riemuvuotta. Tänään teidän kuultenne on tämä kirjoitus käynyt toteen. Eikö tuo ole Joosefin poika? Jumala! Humlea saa silkiino matsukeklema jaho. Olen varoittanut sinua, vanhus, sinä ja puheesi Messiaasta, ette ole tervetulleita. Vajanne, lemisjao. Uskomalla Messiaaseen voit pelastua. Matsukeko! Leiki! Seban. Sigua. Osui Sigua. Hii Sigua. Tote. Sinäkö tämän teit? Voi, älä toki. Niin, minä. Olen Kohor, Antikuellamonin talon herra. Se on jaguari. Niin, tiedän. Olet lahjakas. Osaatko työstää kiveä? Kyllä, mestari. Sitten otan sinut veistäjäksi taloni ja huolehdin sinusta. Poikani jatkaa sukumme perinteitä. Antaahan totinen jumalanne tietääkseni vapauden valita. Olet se veistäjä. Olen Jakob, Marjankumista. Tiedän. Isäni sanoi, että mestari Kohor valitsi sinut veistäjäksi. Saanko nähdä? Olet kuulemma lahjakas. Mitä sinä sanot? Miksi niiden pitää olla synkkiä ja pelottavia? Osaatko tehdä kaunistakin? Kohorista jaguari on kaunis. Ai, sitten hän kohtelee sinua hyvin. Kohorin yhteisössä eletään eri tavalla kuin perheessäni. Aiotko siis kieltäytyä? Isä on sitä mieltä. Miksi jäisit köyhäksi ja osattomaksi? Hän on isäni.
Et ole mikään lapsi. Etkä varmaan ole tyhmä. Et kysynyt nimeäni. Tiedän jo sen. Mutta Kohorin talossa nauttisin hyvästä asemasta. Ja ylpeydestä. Ylpeys on tuhon siemen, Jakob. Sinun ja Maaran vuoksi. Isä, voisimme saada kaiken... Kohor pilkkaa Jumalaa. Ehkä juuri Jumala antaa meille tämän tilaisuuden. Hän vie sinulta uskosi Messiaaseen. Monetkaan eivät usko sitä enää. Jakob. Uskon, että Jumala itse on tullut alas ihmislasten keskuuteen lunastamaan kansansa. Talita kuun. Tyttö, nouse. Pyydän sinua, tule katsomaan poikaani, ainoa lastani. Sääli meitä ja auta. Sille, joka uskoo, on kaikki mahdollista. Minähän uskon. Auta epäuskossani. Parane. Tapahtukoon teille, niin kuin uskotte. Profeettojen mukaan tämä Messias tulee luoksemme. Sille lupaukselle olen omistanut elämäni. Kuinka voit takertua vanhoihin tapoihin? Koska olen nähnyt merkin hänen tulemisestaan. Minun on vaikea uskoa, mitä en ole nähnyt. Ilman uskoa näkeminenkään ei riitä. Usko ei ole tuonut sinulle minkäänlaista onnea. Sinä olet onneni, sinä ja Maara. Mutta äiti on kuollut. Miksi sitten Jumala salli sen? Haluaisin siunauksesi. Joka tapauksessa aion liittyä Kohorin yhteisöön. Ihanne yhteisön luomiseksi, nuori ystäväni. Miehen on ympäröitävä itsensä kaikista parhaimmalla. Tällä talossani minulla on käsityöläisiä, veistäjiä ja kauniita naisia. Minua pidetään sangen suuressa arvossa. Minulla on paljon palvelijoita, sukulaisia ja ystäviä. Tervehtikääpäs Jakobia, minun uutta veistäjääni. En vielä voi puhua siitä, mutta pian tapahtuu jotakin niin suurta ja merkittävää, että... Tule. Tähän. Kaiverra tiedot saavutuksistani. Kättesi taito. Luo minusta kuolemattoman. Thank you.
Voisitteko, jos teidät tällä hetkellä kutsuttaisiin kuolemaan, sanoa mielessänne, että olette olleet kyllin nöyriä? Ja profeetta kysyy, oletteko riisuneet ylpeyden päältä? Olet hullu. Ellette ole, ette ole valmiit kohtaamaan Jumalaa, eikä sellaisella ole ihan kaikista oletteko elämää. Oletteko valmiit kohtaamaan Jumalat? On lähellä aika, jolloin teidän on tehtävä parannus, jotta pelastuisitte. Sinä olet hullu. Onko joukossanne sellaista, joka ei ole riisunut kateutta päältänsä? Sellainen ei ole valmis. Haluaisin hänen kiireesti valmistautuvan, sillä hetki on aivan lähellä. Emmekä tiedä. Hänen isänsä ei enää kiellä sinua. Sitä, joka kadehtii, ei havaita syntyväksi. Koeta. Onko joukossanne sellaista, joka pilkkaa veljensä tai vainoaa häntä? Voi sellaista, sillä hän ei ole valmis. No. Hyvä on. Näytät upealta uusissa vaatteissasi, mestari Jaakob. Se on vähän iso. Ehkäpä pääsi paisuu sopivaksi. Minulla on sinulle jotakin. Se on kaunis. Ja toisten mielestä pelottava. Pidän siitä. Kuuntelin pyhää miestäsi. No, ehkä hän nyt on vähän outo. Hän sanoi, että jumalattomat tuhotaan. Keitä he ovat? Minäkin? Hei, et sinä. Amaron luulet. Luuletko, että Messias todella tulee? Uskovat perinteisesti sanovat niin. Etkö sinä ole uskonut? Synnymme isiemme uskoon. Isäni on vaikea ymmärtää, että uskoon jotakin sellaista, jota minä... Pidätkö tapojamme huvittavina? Erikoisina. Huomenna metsästän mestari Kohorin ja isäsi kanssa. Tuo minulle sitten sulkia. Pyhä mies on peloton loukkauksineen. Hänellä alkaa olla liikaa vaikutusta. Raivataan hänet pois. Se täytyy tehdä salassa. Älä pelkää. Se voidaan järjestää. Kysytäänkö veljeskunnalta? Teidän pyhä miehenne on ilmeisesti loukannut Sarahemlan oikeusistuimia. Mitä he tekevät Amaronille? Väliäkö sillä? Hän piiloutuu metsään kuin arka kurelon. Ehkä sinun pitäisi varoittaa vanhaa hupsua. Sillä katso, tulee aika, jolloin Herra kaikkivaltias, joka hallitsee, joka oli ja joka on, iankaikkisesta iankaikkiseen, tulee voimalla alas taivaasta ihmislasten keskuuteen, ottaen Savimajan asunnoksensa. Ja minä näin Jumalan pojan menevän ihmislasten joukkoon, ja minä näin monien lankeavan maahan hänen jalkojensa juureen ja palvelevan häntä. Hän tulee, jotta usko hänen nimeensä toisi pelastuksen ihmislapsille. Jumalan poika kärsii, jotta hän voisi ottaa päällensä kansansa synnit ja päästää kuoleman kahleen.
Profeetoilla oli voima, jonka kautta he tunsivat Messiaan palvelutehtävän. Ja heidän sanojensa kautta voimme tuntea hänet, jopa nytkin, kun hän kulkee ihmislasten joukossa. Tyttäreni, ole rohkealla mielellä. Uskosi on parantanut sinut. Herra, jos vain tahdot, sinä voit puhdistaa minut. Minä tahdon. Tule puhtaaksi. Hataino, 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 hataino. Näkemiin, ystäväni. Enhän minä ole. Sio kiin, saat. Hataat, Jakob. Tulin varoittamaan Amaronia. No hän tietää jumalattomien vihasta. Kohor pelkää hänen puolestaan. Mitä tästä tiedätkin? Tee mitä totuus vaatii. Nuoleni oli vakaa. Minä tapoin sen. Ehdinpäs ensin. Lisää myydiä! Siinä hän se on. Ottakaa kiinni. Mikä häväistys? Määrään teidät tuomioistuimen eteen. Kuka käski teidät tänne? Kuka käskee teitä? Hallitsijan määräys. Hallitsijan? Hullu mies. Älä välitä. Hallitsija on hullu. Hän pidättää omia tuomareitaan tietäen, etteivät he ole tehneet mitään Amaron paralle. Ystävämme vapautetaan. Ja tämä on... Se on viisauden symboli. Sinä, se olet sinä.
jumalten ilmentymä. Lähdetään. Vanhat tavat katoavat, ystäväiseni. Hallitus on tiensä päässä. Nyt on aika saada uusi laki ja valtakunta ja uusi kuningas hallitsijaksi. Mutta kehen uusi kuningas voi luottaa? Siihen Arva keksii ratkaisun. Aikomukseni oli mennä rannikolle hankkimaan vihreitä kiviä. Mutta en voi lähteä. Mene sinä puolestani. Jäät pois istunnosta, mutta liian monet kysymykset sekoittavat luovuuden. Lähdet aamunkoitteessa. Jakob! Atsea! Oikeudenkäynti on huomenna. Mutta Kohor lähetti minut käymään kauppaa puolestaan. Joltsa! Hän lähettää sinut pois, ettei voisi puhua oikeudenkäynnissä. Mutta hän vakuutti, että he ovat syyttömiä. Hehän ovat tuomareita. Entä sinun isäsi? Hän tarvitsee sinua tuekseen. Etkö juuri sinä pilkannut köyhyyttäni? Kuuntele minua, Kohoron ja... Lanea. Nyt on uusi järjestys. Uusi valtakunta ja minä olen osa sitä. En ole enää vailla etuuksia. Saan mitä haluan. Kun palaan, minä haluaisin puhua kanssasi. Imei! Missä papanua on? Ei ole täällä. Ovatko nuo meille? Ovat. Kaikki. Kerro isälle, että tuon hänelle jotakin mereltä. Mm. Kysyn teiltä, arvoisa hallitsija, miksi nämä ylevät miehet alentuisivat vahingoittamaan tylsistynyttä hullua, joka julistaa Messiaasta, joka tuo iänkaikkisen elämän. Ei ole uskottavaa, että sellaista olentoa tulisi, jos hän olisi Jumalan poika, kuten hän sanoo. Niin miksi hän ei ilmaisisi itseänsä meille samoin kuin niille, jotka ovat Jerusalemissa? Niin, hän ei voi, koska häntä ei ole. Kysyn taas teiltä, kuinka nämä arvostetut miehet voisivat pelätä hullun paasausta tehdäkseen niin järjettömän teon? Ei ole mitään syytä. He eivät ole syyllisiä. Eikä ole Messiasta. Ei hätää. Uta lukaelo. Olen Heelan, Morjankumista. En ole kovinkaan taitava puhuja. En tunne lakimiesten viekkaita tapoja enkä lain koukeroita. Tiedän silti. Amaron oli rehellinen mies. Hän oli opettajani, ystäväni. Olen vähäisin teistä ja kuitenkin tiedän totuuden Messiasta. Sillä olen nähnyt hänen tulemisensa merkit. Niin,
Jumalan poika on tullut lunastamaan kaikki ne, jotka tekevät parannuksen ja uskovat hänen nimensä. Hän on tullut täyttämään suuren lunastus- ja pelastussuunnitelman. Ja uskon, että hän ilmestyy meille, niin kuin profeetat ovat luvanneet. Olen odottanut häntä koko elämäni. Ja odotan häntä edelleen. Pahat voivat surmata Jumalan sanansaattajat, mutta eivät peittää totuutta. Eivätkö syntejään? Amaron repi tämän mieheltä, joka tappoi hänet. Ja kuuntaa, Chuck. Se on valetta. Kio, Chuck. Kohor valehteli. Hän petti meidät. Et peitä tunteitasi hyvin. Naisen vaisto on viisaampi kuin järki. Kuulit, mitä oikeudessa sanottiin. Olen kuunnellut pyhää miestä, joka tapettiin. Voi äiti, hän sanoi, että Messias on jo tullut. Hän palvelee kaukaisessa maassa. Häntä sanotaan Jumalan karitsaksi ja maailman vapahtajaksi. Ja he sanovat, että kaikkien täytyy tulla hänen luokseen tai emme voi pelastua. Sallikaa lasten tulla minun luokseni. Älkää estäkö heitä. Heidän kaltaistensa on Jumalan valtakunta. Autuaita ovat hengessään köyhät. Sillä heidän on taivasten valtakunta. Autuaita murheelliset, he saavat lohdutuksen. Opettaja, tämä nainen on avionrikkoja. Mooses on laissa antanut meille määräyksen, että tällaiset on kivitettävä. Mitä sinä siihen sanot? Se, joka ei ole tehnyt syntiä, heittäköön ensimmäisen kiven. Nainen, missä ne kaikki nyt ovat? Eikö kukaan tuominnut sinua? En tuomitse minäkään. Mene. Äläkä enää tee syntiä. Kun tulee sen aika, sinun on mentävä Helan morjankumilaisen luo. Ehkä tuo nuori veistäjä vie sinut isänsä luo. Minäkin uskoin kerran. Maara? Papanua, Maara! Joutaa, joutaa! Ciao, ciao, tio! Sinulle, isä. Autat. Sinulle, Maara. Katso tätä. Olen vain veistäjä ja kuitenkin Kohor uskoo minulle kaupankäyntinsä. Ja karavaani. Kohor on ovela mies. Hänhän on näkijä, isä. Hän...
Jumala lähettää meille poikia ottamaan paikkamme, kun tulemme vanhaksi. Jatkamaan uskoamme ja olemaan ystäviä, kun muita ei ole. Minä olen ystäväsi. Eikö tämä ole Jumalalta? Miksi et ole onnellinen puolestani? Olen onnellinen, koska sinäkin olet. Mutta olen surullinen, koska onnesi ei voi kestää. Uudessa valtakunnassasi en voi olla isäsi. Mutta minä menetkin. Tulet aina olemaan poikani. Menemme aikakirjojen paikkaan joksikin aikaa. Olet kiltti, kun opastat minua. Epäuskoiset eivät pääse sinne. Tule kanssani puhumaan isällesi. En voi. Kohor on kutsunut minut neuvostoon. Jaakob, isäsi puhui oikeudessa. Ja aivan kuin olisin kuullut jonkun toisen äänen, en voi unohtaa hänen sanojaan. Älä sekoita myötätuntoa ja järkeä. Uskon häntä. Kuinka voit uskoa, mitä et näe? Näetkö minut? No en. Mutta tiedät, että olen tässä. Sinun ei pitäisi unohtaa lapsuutesi uskoa. En ole enää lapsi. Kohor järjesti sen niin, että puhun isällesi. Haluaisin suostumuksen avioliittoon. Ovatko aikakirjat kaukana? Tuolla puron takana. Milloin taas tavataan? Niinä vuosina, kun uskoit, etkö koskaan tuntenut liikutusta sydämessäsi? On. Ja jos se olet sinä, niin ilmoita itsesi minulle. Täällä säilytetään profeettojen pyhät kirjoitukset. Mooseksen, Jesajan, jotka esi-isämme toivat Jerusalemin maasta, sekä omien Jumalan miestemme sanat, Lein, Alman, Moosian, Elamanin. Ja näissä pyhissä aikakirjoissa on Jumalan lupaus poikansa tulemisesta. Tänä iltana liityt veljeskuntaamme. Ja niin me vapautamme omaisemme oikeuden käsistä. Uhmaamme tämän maan lakeja. Ja tapaamme hallitsijan. Ja asetamme maalle kuninkaan. Uskovia vastaan. Vannomme, että heidät tuhotaan! Pysäyttäkää!
voit tuntea pelkoa. Huomenna liityt veljeskuntaamme. Olemme uskoneet sinulle suuren salaisuuden. Älä vaan petä minua. Minulla on myös muita lampaita, sellaisia, jotka eivät ole tästä tarhasta. Ja niitäkin minun tulee paimentaa. Ne kuulevat minun ääneni. Ja niin on oleva yksi lauma ja yksi paimen. Sanot, että Jumala on isäsi. Jumalan pilkkaa. Totisesti. Ei poika voi tehdä mitään omin neuvoin. Hän tekee vain sitä, mitä näkee isän tekevän. Ole rohkealla mielellä, poikani. Sinun syntisi annetaan anteeksi. Hän herjaa Jumalaa. Kuka muu kuin Jumala voi antaa syntejä anteeksi? Miksi teillä on pahoja ajatuksia sydämessänne? Kumpi on helpompaa sanoa, sinun syntisi annetaan anteeksi, vai sanoa, nouse ja kävele? Mutta jotta te tietäisitte, että ihmisen pojalla on valta antaa maan päällä syntejä anteeksi, nouse. Ota vuoteesi ja mene kotiisi. Herra! Herra, jos olisit ollut täällä, veljeni ei olisi kuollut. Mutta tälläkin hetkellä tiedän, että Jumala antaa sinulle kaiken, mitä häneltä pyydät. Veljesi nousee kuolleesta. Isä, minä kiitän sinua siitä, että olet kuullut minua. Lasarus, tule ulos. Päästäkää hänet siteestä. Minä olen ylösnousemus ja elämä. Joka uskoo minuun, saa elää, vaikka kuoleekin. Eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole. En säästänyt sinua köyhyydeltä tätä varten. Valtakuntani on käsillä, Jaakob. Miksi takerrut niihin typeryyksiin? Nauttisit elämän hyvistä puolista. Nyt saat pohtia perusteellisesti.
Nautin on loppua, kun kuolema kohtaa. Oi jumalani. Olen pettänyt poikani ja kadottanut hänet. Anna armosi löytää hänet tänä pimeyden hetkenä. Anna hänen tuntea poikasi sovitusuhrin voimaa. Isä, jos tahdot, niin ota tämä malja minulta pois. Mutta älköön toteutuko minun tahtoni, vaan sinun. Oletko Kristus, Jumalan poika? Olen. Sinä siis kuitenkin olet kuningas. Sitä varten minä olen syntynyt. Ja sitä varten tullut tähän maailmaan. Anna minulle uskollisuutta veresi kautta, niin kaikki, mitä olen luvannut, on sinun. Onko sinulla voima synnyttää jumalten vihaa, Jaakob? Äläkki.
siellä minulta lahjaasi. Totisen Jumalan viha on varmasti päällä. Mutta enää en petä häntä. Papanua? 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 Jumala. En ole kelvollinen sanomaan nimeäsi. Isä ei pysty puhumaan. Etkä saa antaa hänen kuolla. Jos jonkun on kuoltava, anna minun kuolla ja isän elää. Thank you.
Nainen, mitä itket? Sano, minne olet hänet pannut. Minä haen hänet pois. Marja. Mestari. Sun ääni. Maara! Papanua! Maara! Papanua! Papanua! Hän selviää. Sasu! Hei, tänne! Tule tänne, tyttö! Ja... sitten kuulin äänen. Joko mielessäni tai tuulen kuljettamana en ole varma, mutta se lävisti sydämeni. Ääni puhui paranemisesta ja armosta. Minäkin kuulin sen. Papanu! Papanua puhuu! Tulkaa! Jakob. Jakob. Hän ei tullut tänne. Odotin koko elämäni ja nyt hän on poissa. Enkä koskaan näe häntä. Hän ei näe. Maara. Silmäni ovat pimenneet. Mutta näen kasvosi. Olet ikuisesti sydämessäni. Viekää minut runsauden maahan, jotta voin kuolla lähellä Jumalamme temppeliä. Oli niin tiheä, etten voinut edes sytyttää tulta. 3 päivän ajan isän oli kuolemaisilla. Enkä voinut auttaa häntä. Olenko kertonut? Isäni näki kauniin merkin Messian syntymästä. Ja nyt kärsimme hänen kuolemansa merkistä. Nähkää minun rakas poika. Rakas poikani, johon minä olen mielistynyt, ja jossa minä olen kirkastanut nimeni, kuulkaa häntä. Katso, minä olen Jeesus Kristus, jonka profeetat todistivat tulevan maailmaan. Minä olen maailman valkeus ja elämä. Olen kirkastanut isän ottamalla kantaakseni maailman synnit. Nouskaa ja tulkaa minun tyköni.
Isä! Isä, hän on tullut. Messias on tullut. Messias? Hän on täällä. Messias on tullut. Pysy tässä. Sanoin, minulla on myös muita lampaita, jotka eivät tule tästä lammastarhasta. Myös niitä minun tulee johdattaa ja ne saavat kuulla minun ääneni. Ja on oleva yksi lauma ja yksi paimen. Tänne näin. Astu ylös. Ja nyt alas. Jaakob, onko se hän? On. Hänkö se on? Kyllä, isä. Minä otan vastaan jokaisen, joka tekee parannuksen ja pienen lapsen tavoin tulee tyköni. Sillä sellaisten on Jumalan valtakunta. Tietä. Näetkö hänet? En vielä. Näetkö hänet? Näen. Kerro minulle. Kerro kaikki. Kuvaile häntä minulle. Kerro, mitä hän tekee. Hän siunaa lapsia. Hän on ihmeellinen isä. Hän on kaikkea, mitä kuvittelit. Hän todella on Jumalan poika. Oi, Papanu. Olet odottanut Messiasta koko elämäsi. Nyt hän on täällä ja minun takiani et voi hyppiä ilosta. Et voi edes nähdä häntä. Mutta sinä näet. Se riittää. Helam. Messias on tullut, ja hän tulee jatkuvasti.